Joo. Mikä? Agility. Purain hyvin sen laskettiin. Niin kuin sanoin, sen laskettiin. Ja luvaita. Kunnolla, mitä tuo mies sanoo, kun noin muut koirat väkittää. Meistä sanonut, että ettehän sit metelö liikaa, ettei ihan kisat häiviä. Niin ja ne Nyt tulee joku sanomaan. No niin. Kerro, millä sä mätkät sun nahkana? Siis pehmeä se on. Sitten kuuluu vaan. Mooses osaa tän, vaikka sitä olisi reenattu. Ihan onnessa.